Oi, he ovat palanneet. Laatufilmikerhon äijät. Ja tänään me todellakin katsomme se, mikä piti katsoa jo aikaa sitten. Eli Atlantis Interceptors ja Joe D'Amaton Endgame. Hyvä ilta tulossa. Kyllä. Tänään ei tarvitse mitään valintoja kyllä tehdä, vaan tänään valinnat on tehty jo niin kuin about silloin, kun nämä on ilmoitettu, että nämä ilmestyy. Ylipäin. Valinnat on tehty jo vuonna 1979. Kyllä. Joo, tämä on niihin kirjoitettu. Nämä vissiin kaikki on meille tuttuja elokuvia, mutta ei se vittu mitään saata. Nyt me nähdään ihan oikealla kuvalaadulla ne sitten. Nimenomaan. Kyllä. Eli vittu ei mitään, vittu mennään kattoon. No niin! Nyt se sitten koitti tää hetki, mitä me ollaan odotettu jo varmaan mitä vittua 2 kuukautta tai jotain semmoista, kun ne paketit saapuu ja sitten ei päästykään kattoo heti Atlantista ja Endgamea, mutta viime kerralla meidän piti nää kattella. Ei onnistuttu, mutta nyt goddammit we did it! We did it! Eli ekana vittu katsottiin Atlantis Interceptors. Kyllä. Eli Riders kyllä of Atlantis. Eli Predadori di Atlantide. Eli ton Ruggero Deodaton ohjaama helvetin hieno Mad Max ripoffi. Vuodelta 83. Oliko siellä Atlantiksen valloittajat suomalaiset? Atlantiksen kostajat. Kostaja. Joo, no, täällä suomalaisen lukee Atlantiksen kostajat. Ja sehän on meidän porukalle aina ollut näyttämässä. Näin on. Hyvin erityinen paikka ollut meidän kaikkien sydämessä. Se on kyllä jo siitä niinku 90-luvun VHS-keräilyvuosista alkaen ollut semmoinen niinku, jotenkin semmoinen niinku epitomized. Niin. Ainakin 10 kertaa katsottu. Joo, ainakin 10 kertaa. Ja siis niin kun, mun täytyy sanoa, että niin kun mä mietin, niin toi taitaa olla ensimmäisiä semmosia NS-roska-elokuvia, mitä mä oon nähnyt. Siis sillä tavalla, että me ollaan tietoisesti katsottu, että okei, tää on niin kun huono elokuva. Tää on hauskalla tavalla huono elokuva. Ja siis mä luulin silloin, tiiäksä, että okei, hei, tää roska-filmi, tää on ihan vitun siiste. Tiiäksä, mun täytyy nähdä lisää roska-elokuvia. Ja sitten muistaakseni seuraavaksi mä katsoin Bronxin teurasta. Että okei, ei tää on nyt niin hyvä. Ja tämä on niinku paska. Tämä on niinku vitun paska. Ja sitten Foxtrappi, Fred Williams. Tämä ei ole niin, läheskään niin hyvä. Että sitten alkoi niinku etsintä, että okei, mistä näitä hyviä roskafilmejä? Ja tähän tässä nyt ollaan koko elämä tehty. Niin, eli 2 äijää, eli Tony King ja Christopher Connelly näyttelee tämmöisiä niin kuin jotain palkkiometsästä. Niin, tämä alkaa tämmöisen James Bond-tyylisellä action-kohtauksen. Ne kidnappaa jonkun vanhan äijä. Ja siinä ei mitään järkeä. Ne menee katolta sisään tai sieltä parvekkeelta sisään ja sitten tyrmää sen äijä ja vie sen parvekkeelta ulos, vaikka ne olisi voinut käynyt ovesta. No niin, sitten ne menee rentoutumaan siihen Karibian merelle, siellä niin kuin seilailee hurjeveneillä ja sitten tulee tämä moottorivene. Niin, samalla merellä sitten yritetään sitä ydinsukellusvenettä saada ylös ja saadaan vahingossa sitten herätetään Atlantis-hengiin. Joo, eli ja sitten tässä niin jotenkin kummallisesti selitetään, että se on venäläinen sukellusvene ja ydinsukellusveneestä vuotava radioaktiivisuus saa Atlantiksen nousta. Ja jostain syystä, mä en tiedä, se ei ole ilmeisesti se säteily, vaan joku muu, joka saa jonkun äijän jossain Miamissa pistämään sen lasinaamarin täysin samaan aikaan päähänsä. Ja perustaa tämmöisen jonkun punkkarijengi, joka niin, sitten osaa terrorisoimaan kantaa. Ne pistää koko Miami ekaksi paskaksi ja sen jälkeen ne siirtyy johonkin saarelle. Niin. Ilmeisesti siis se pistetään Miami paskaksi, koska alussa nähdään Miamia ja se tapahtuu siellä se Crystal Skullin henkiin herääminen. Mutta siis tosiaan niin ei tässä niinku oikein kauhean hyvin selitetä sitä, että millä tavalla se Atlantiksen nouseminen aiheuttaa sen sitten, että niin me vähän niin kuin mietittiin, että ne on niin kuin ikään kuin jonkinlaisia tämmöisiä piilossa olevia, piileviä, latentteja, terrorisoluja, jotka ikään kuin aktivoituu sitten tästä niin kuin Atlantiksen henkiin heräämisen jostain niin kuin vitu aurasta tai voimakentästä tai jostain semmoisesta, että ne niin kuin telepaattisesti jotenkin yhteys tai joku tämmöinen on siihen Atlantikseen, että sitten se Atlantis nousee, niin sitten ne on, että ne agentit siellä, niin kuin Atlantis-agentit heräävät. Musta tuntuu, että se on tekijöillekin tullut ihan yllätyksenä, että mitähän tässä tapahtuu. Niin. Joo. Siis toi just, että niinku tää, me ollaan kaikki monta kertaa nähty. Siis niinku, siis tossakin just ajattelin tätä, kun filmi pyörit. Siis tässä voi itse keksiä, että okei, mikä tämä yhteys on, koska sitä ei todellakaan selvästi selitetä siinä. Ja siis se, että se yksi Manuel, se Manuel, Mike, I kill you, Mike, I kill you.
niin, sekin oli ihan normaali tyyppi, mutta sit siitä muuttuu se... Niin, no sitä niin, mä tarkoitan, ne on sillä niinku, just niinku latentteja, että sitten kun se alkaa se Atlantiksen nouseminen, ne ikään kuin sitten niinku aktivoituu. Mutta silti se myöhemmin oli, go away Mike, I don't wanna kill you, I kill you Mike, I don't wanna kill you, I kill you Mike. Siinä ihan selkeästi niinku näkyy se semmoinen dualistinen joo, taistelu ihmisen sisällä. Hän tappelee sitä kahta puolta. Kyllä, että se pimeä puoli, se Atlantis puoli on niinku nousemassa siellä, mutta sitten sillä on kuitenkin ihmisyyttä vielä sen verran jäljellä, että se haluaa taistella ja pelastaa ystävänsä ja se yrittää mennä. Siinähän kohtauksessa se yrittää mennä estämään kuitenkin niitä Raiders tai Interceptors. Puhun niin kuin, että joo, antakaa meille se riimukivi, että niin kuin, te voitte mennä, mutta niin kuin, tosiaan ei mitään, miksi ne Atlantiksen... Mutta ei siinä siis mitään järkeä ole. Ei niin, mutta siis... Ei näitä asioita kerrota sillä, vaan ne pitää just itse niin kuin sitten miettiä, että tässä tälleen niin kuin, kun me pohjustetaan tai ajatellaan, että tässä voisi olla niin kuin tämmöinen tarina taustalla, niin sitten kind of makes sense, mutta ei sitä sellainen kerronnallisesti meille niin kuin tuoda ei, esiin. Ei todellakaan, kun ei, siis se ongelma on just se, että kun sinä, tässä ei istuteta mitään, ei mitään. Niin kuin, ja, siis... Mutta ehkä sen takia tämä, niin kuin, tämän leffan uudelleen katsomisarvo onkin niin mittaamaton. Tämä jaksaa katsoa aina uudestaan ja uudestaan, koska siinä voi aina niin kuin, pohtia, että hei, mikä tässä nyt on? Niin kuin, ja siis nämä atlantislaisethan kidnappaa sitten niiden porukasta semmoisen naistutkijan, koska se osaa tulkita sitä semmoista riimukiveä. Ja niiden tarkoituksena on saada se nainen selittämään, niin kuin kertoo niille, ne on kadottanut niiden niin kuin, viisauden, ne atlantislaiset. Mm. Ja ne, sen naisen pitäisi selvittää niille se, että mikä se niiden viisaus oli, että ne pistää ne katsoa sellaisia symboleita. Että onko meidän viisaus jossain näissä symboleissa? Ja siinäkin se on outo kohtaus siinä, että se nainen, ne kaappaa sen naisen, mutta sitten se nainen tuntuu olevan jonkin asteessa transsissa. Mutta niinku, siis onko tämä niinku joku tämmöinen, että nämä Atlantiksen äijät, ne pystyy jotenkin niinku valtaan ihmisten mieleen? Siis mä luulen, niillä on jonkinlaisia telepaattisia kykyjä. Siis se varmaan on. Ja olihan niillä se move-alize, niin kuin se niin sädekin. Joo, että ne pystyy niinku tekemään ihmisiä niinku liikuntakyvyttömäksi. Siis niiden jalkaterä ei pysty liikuntaan. Se oli kyllä hyvä kysymys se, että kun ne sai sitten nämä Raidersit, niinku Riders of Atlantis, eli Atlantis Interceptorsit, nämä kostajajengit, ne prätkäjengit sai, niin mistä ne sai ne kaikki releensä? Ja se oli hyvä kysymys, miksi ne mimmit niin leikkauttamassa tukkansa ja niin väriä? Joo, niin, se on ennen kuin lähdettiin. Vai oliko ne niin jossain diskossa töissä ja nyt niin sattu menemään? Ei, siis toi, just, että, tämä on niin siinä mielessä hauska filmi, että tässä saa itse keksiä. Tässä on oikeasti tarina. Vitusti reikiä, mitä sä saat itse täyttää ihan omilla teorioilla. Mutta siis sekin just, että mitä me siinä niin puhuttiin, että eihän siinä juonen kuljetuksessa ja tarinan kerronnassa muutenkaan ole järkeä, vaan siinä just tapahtuu sillä vähän niin kuin trash-videomaiseen tapaan, että mitähän tässä nyt voisi seuraavaksi tapaa? No ne löytää tuosta maasta sen riimukiven, niin sitten se riimukivi ohjaa sen. Just sellainen, että niinku, et eihän niinku kunnollisessa käsikirjoituksessa voi olla sellainen, että ne vaan löytää sen niinku juonen kannalta jonkun hyvin olennaisen asia, vaan sellainen, että hei, joku on pudottanut sen tänne maahan. Niin, okei, hyvä. Ja miksi se on pudotettu sen? Koska se niinku kuka sen on pudotettu? Niin, ja siis se, eikö se niinku ole tärkeä esine näille Atlantille? Siis se piti olla koko tämän Atlantiksen nousemisen kannalta niinku yksi merkityksellisempiä objekteja. Eikö se kivi löydetty sieltä pohjalta? Niin. Joo, se on merenpohjasta, mutta myöhemminhän ne löysivät sen liidakon siellä mettässä. Vähän samalla kuin Indiana Jones, jos se löytäisi, niin kuin, tiedätkö, natsis olisi unohtanut liitonarkin johon. Niin. Hei, täällä on. Tai tossahan se on, nyt tää ohjaa meidän sen pellokin. Tai Graalin maalia. Niin, niin. Joo, saatiin me se sieltä luolasta, mutta sitten on yksi douchebag, ja piti se kuskata tuota, niin Hitlerille, niin se unohtikin sen tuonne vitu lentokentällä. Niin. Mutta joo, niin kuin sanoit, että vähän niin kuin trash-videofilmissä, mutta niin kuin, siis mehän ollaan otettu tästä siis se just se tyhmä kohtaus, se, kun se, ne tappelee, Christopher Connelly tappelee sen yhäjän kanssa, mitä se luulee, että se on atlantislainen, mutta se ei olekaan, kun tappelu pysähtyy siihen, kun ne kummatkin nostaa rahat. Tästä alkaa rahastaa. Ja taidatkin olla tavallinen kuolemainen, joka huolehtii omista rahoista. Tähän on otettu ihan sanasta sanaan, niin viimeisiin humalaisiin. Mielestäni niin hienoin homagia on se, että te olette ihan oikeasti niin kuin ohjelmoinut Amigan rumpukoneella sen niin kuin Atlantiksen niin kuin sen teemassa olevan sen niin kuin tosi iskevän sen rumpubiitin. Niin, te olette niin kuin sen ohjelmoinut kyllä, ja pöllinyt sen sitten niin kuin, tuota, humalaisten musiikissa. Mä olin jotenkin niin kuin ihan... Kun mä näin silloin, mähän en ollut silloin paikalla, mä en ollut Suomessa silloin, kun siinä kesänä, kun humalaiset kuvattiin, ja sitten kun mä näin sen valmiin tuotteen ja tajusin, että jumalauta, te olette niinku ihan oikeasti, tässä on niinku Atlantiksen musiikki ripattu tähän, ja mä olin, wow, fucking amazing. Most awesome thing ever. No siis viimeisessä humalaisessa on paljon tämmöisiä niinku
Upeita joo. juttuja. Mut siis tähän elokuvaan on kuvattu, vaikka tässä lukee, että Miami 92, 93 vai mitä se lukee? 94. Niin, Miami 94, niin tota tulevaisuudessa. Uo, tärkeä. 94, niin tämähän on kuvattu siellä Filippiineillä vai missä Indonesiassa. Niin, joo, siis, Espanjassa oli kuvattu ainakin yksi kuvattu. Espanjassa on yksi kuvattu, ja, mutta enimmäkseen ulkokohtaukset on siellä Indonesiassa kuvattu. Ja, Filippi. Ja, no, no siellä kuitenkin siellä päin. Southeast Asia, mitä päin se on nyt sitten. Niin kuin. Niin, jotain semmoista, niin, siis sitä huomaa, että siis ne paikat, mitkä pitäisi olla USAta, ei todellakaan näitä. Ei todellakaan näitä ole niin sinne päinkään, ja sitten se suurin osa niistä on tämmöisiä aasialaisen näköisiä tyyppejä, vaikka niillä on tämmöiset pellemaskit. Mm-hmm. Ja Deodato kuulemma meni tekemään sinne, koska siellä oli rakennettu semmoinen filmistudio, mutta heillä ei ole ketään niin elokuvan tekijöitä siellä, että niin ne osaisi tehdä niin stunttitemppuja, pommitemppuja. Mutta niin kuin, ei ollut niin kuin, siis semmoista niin kuin juonta, ei ideaa, ei käsikirjoitusta. Eikä ollutkaan tämänkään jälkeen. Ei ollutkaan tämänkään jälkeen. Siis mä oon aivan varma, että tätä elokuvaa on pääasiassa tehty ilman mitään käsikirjoitusta. Ideoita, että okei, hei, me tarvitaan tämmöinen action-kohtaus. Kasattu vaan sitten kohtauksista. Näitä, niin kuin, meillä on nämä fasiliteetit on ja taito on, mutta niin kuin, ei... Taito. Siis niin taitoa tehdä niin kuin pätevää ammuskelua ja tällainen, mutta niin kuin, vittu, ei ole vaan niin kuin sellaista juonia. Se on kyllä sillä tavalla niin hassua, kun miettii just Ruggero Deodato, niin no sehän magnum opus on tietysti Cannibal Holocaust, ja sehän on oikeasti semmoinen, niin kuin, että sehän on mun kirjoissa ihan sellainen, vaikka se nyt onkin siis genre-elokuvassa syvässä päädyssä, mutta silti niin kuin elokuva kerronnallisesti ja semmoinen aika niin kuin, semmoinen siis kova teos, niin kuin. Mutta sitten kuitenkin tämä on niin rinnalla on pystynyt tekemään tämmöistä näin. Ja mietin vaikka Last House on tämä House on the Edge of the Park. Niin verrattuna siihen, niin sehän kuinka erilaisia. Piinaava leffa ja mutta... sitten taas joku, no joo. Onko se sitten ollut, että Deodato on niinku ajatellut, että hei nyt mulla on mahdollisuus tehdä jotain ihan muuta? Mun on mahdollisuus tehdä nyt niinku Kadonneen aarteen metsästäjä, tämmöinen action-filmi, eikä siinä mitään. Kyllähän tämä on nyt ihan hyvin onnistunut, vaikka nyt tästä ehkä voi saada kuvan, että... Mutta siis antaa nyt saakin nyt viihdyttää. Niin on, siis ihan saatana. Me oltiin katsottu sen aijaa naureskeltu siis ja hauskaa pidetty, mitä vittua, tunti 10 mennyt. Ensinnäkin musiikit on ihan vitun kovat. Joo, ihan siis niin, se täytyy ensimmäisenä. Niin. Sehän on muuten, eikö se ole tuossa Avaruuden teurastajissa alkuperäisessä versiossa on. Siinä juoksukohtauksessa. Joo, siis siinä soi toi Black Inferno. Black Inferno. Joka löytyy muuten meikäläiseltä 12-tuumaisen maxi-singlenä. Ja muuten se biisi löytyy kokonaisuudessaan, ainakin tältä ranskalaiselta Blu-ray-levyltä, minkä me siis katselimme. Ja näähän on tulossa Severin filmiltä, on tulossa nämä. Mä pistän linkkejä taas. Katsotamme sitten ne uudestaan. Kyllä, pistän linkkejä. Ja vahva suositus siis ihan kaikille. Kyllä, niin kuin, ihan kaikille. Ja siis tähän niin kuin liittyy niin paljon semmoisia rakkaita pieniä muistoja. Että esimerkiksi Atlantis Interceptors, tämähän on tämä vanha Transworldin VHS. Tämähän on aika hinnoissa ja harvinainen nykyään. Ja mäkin muistan sen, kun mä löysin tämän sitten niin kuin aitasta oman kappaleeni sillä tavalla, että me oltiin sinne joskus lähdetty vähän edellisillan aamujatkojen jälkeen siinä pikku päivä hyppänässä sitten. Ja mulla oli vähän jo alkanut kävelykykykin siinä katoamaan sillä tavalla, että mä en siellä ihan hyllyillä pystynyt sitten enää tolpillaan olemaan. Onneksi siellä sitten oli siellä lattialla oli semmoinen semmoiset poistoleffaluotat, niin mun ei tarvinnut sit seisoskella siellä, vaan mä pystyin nuokkumaan siellä sillain niinku ristiistunnassa niiden laatikoiden äärellä. Ei vittu, tää on Atlantis Interceptor, ostan tää ja maksan joku 40 markkaa. Ja mä olin sillain niinku, mä muistan, kun mä seuraavana päivänä sitten heräilin vähän huonovointisena ja sitten menin kaivelemaan reppua, että mitähän täällä on. Niin, oi vittu, Atlantis VHS, ai. Se oli kyllä jotenkin outo katsoa, että miten vitu hyvällä kuvalla niin oli, koska mä oon tottunut näkemään sen vähän semmoisella suhteessa. Kymmeniä kertaa, no ei nyt kymmeniä, mutta 10 kertaa varmaan katsonut sen VHS. Joo, siis jotenkin, siis nämä kummakin, mihin me mennään kohta sitten Endgameen. Tosi epätodellinen olo, että niin, wow, että niin, kuvanlaatu voi olla näin hyvä. Että niin, ranskalaisessa versiossa se pieni kauneus, että siitä puuttuneen englanninkieliset tekstit. Joo, se olisi kyllä sen tarvinnut. Mutta toisaalta tämä on nähty niin monta kertaa suomeksi tekstitettynä ja sillä tavalla, että ne suunnilleen replatkin muistaa, että mitä ne siinä puhuu. Mä voin pistää linkkejä tuohon kuvaustekstiin, noihin Severinin versioihin, missä sitten on nämä tekstit sitten. Joo! Hei, lempikohtauksia. Niitä on lukuisia. Mulla on ihan... We can't move, we'll move along. Jep, se on mun yksi lempi. We can't move, we'll move along. Niin, siis ne heiluu kuin hullu mulla. Koko ajan te liikkuu. Ei me pystytään liikkua, me ei pystytä tosiaankaan liikkuun yhtä. Se oli kyllä ihan vitun hyvä kohtaus. Ja muutenkin se loppukohtaus oli mun mielestä ihan hyvä. Ja sitten tietysti näklasti.
It's Mohammed! Thanks Wash! It's Mohammed! Mä nautin tosi paljon siis Christopher Connelly ja sitten, mikähän sen mustan miehen nimi? Tony King. Niin, niillä on tosi hyvä kemia. Niissä on yritetty tehdä oikeastaan kunnon buddy-juttu, mutta onhan se aika teemästä. Mutta siis niillä on ihan sikana. Se on yksi mun lempikohtauksesta, kun se ihan turha perhe, mikä tuodaan tähän vaan, että ne voidaan se tytär poltetaan elävältä, sitä äiti ammutaan jouskarilla suun läpi. Ja sit Barbara. Niin, ja sitten se mies ammutaan sinne bussiin ihan seulaksi. Sitten se sanoo Chris Connelly, että Larry's had it. Sitten Vossi on se. Larry! Shh. Niin, ja seuraavassa kohtauksessa. Ja sitten tietysti tämä, minkä sä kuvasitkin siihen, missä sit juoksin. Son of a bitch, god damn it! Joo, siis se, kun ne yksi äijä, no mä voisin sanoa sen muun suosikin kohtauksen. Se, että se yksi äijä ammutaan ja sitten tämä yksi toinen, Tony King, tulee sitten. Hei, onko ne kuollut? Yes, son of a bitch! Se alkaa ammuskelee summan mutikassa sinne jokin niinku ylöspäin sinne kalliolle. Se äijä niin. Se tisi siellä vaan niinku purkaa raivoa. Se, että jumalauta vitu kusipää, että mä tapan näet kaikki ampuu ilman. Niin. Se sattumalta. Sitten tässä tulee vähän niinku joku Monty Python. Siinä ja hei, mä voisin sanoa toisenkin kohtauksen. Se kun se, ne on siellä lopussa, se äijä menee purkaan. Jotenkin purkamaan nämä ydinohjukset sieltä. Sitten se tulee sieltä luukusta, että yeah, I did it. I neutralized the nuclear warheads. Hei, James! Sieltä se yksi kaveri tulee. Ja se on James on ilmeisesti atlantislaisten, tiedätkö, hypnotisoima. Ja se, hei, James! George Hiltoni saa kuulankaan. ei mitään järkeä. Hei, tähtiä. Heitetään tähtiä. En mä tälle voi oikein muuta antaa kuin 5 tähtiä. 5 tähtiä. Kyllä. 4.5 tähtiä. Mm. Kyllä mä annan, no, kai mä annan 5 tähtiä. Joo, no, ei kai sen, siis mitenkään objektiivisesti tätä on turhaa. Ei voi. Ja, niin kuin Atlantis on Atlantis, se on siis, käsite. Ja siis se on käsite ja siis tää on sellainen pitkään ollut tosi harvinainen elokuva, koska tässä on pitkään ollut vaan tää VHS saatavilla ainakin Suomessa, mutta siis pitkään me kiroiltiin vittu, niin, että ensimmäinen kerta, kun tämä on digitaalisesti tullut, ja siis varmaan nyt joku semmoinen, tiedätkö, mikä on vuosia kuullut, että vittu, tämä on ihan vitun kova, niin saattaa olla että pettyy, niin kuin, tiedätkö, voi olettaa niin kuin, ihan erilaista filmiä. Joo. Siitä. Mm. Että semmoinen pieni varoituksen sanota, että jos älä nyt ota niin kuin hirveästi tämmöistä niin kuin kehua, niin kuin, että tiedä, mihin olet ryhtymässä. Niin. Täytyy muistaa, että me ollaan kasvettu tämän niin, parissa. Että siis tämä on just niin valtava iso osa meidän elämää ollut. Niin kuin, ja on aina niin kuin, aikuiseksi kasvamista. Niin, ja kyllä. Vuosien varrella meidän asiat arvot on opittu tästä tosi pitkään. Meillä on pitkä tunne siitä tähän kyllä, elokuvaan. Ja se on niin kuin mä voisin katsoa sen vaikka huomenna uudestaan. Se on ihan just niin. It's Mohammed. Paljon äijää vaan tuonne pakkuun. Jaha, no niin, iltahan meillä jatkui sitten kovilla jatkoilla, eli katsottiin Joe D'Amaton Endgame. Eli oliko se 83 vuotta se sitten? Se on 83 vuotta. Bronx Lotta Finale, tai mikä on tää italiankielinen alkuperäinen nimi. Ja sitten mitä Predatori du Futur on tää ranskankielinen nimi. Joo. Eikä ole se Gladiator. No, oli mikä. Puhutaan nyt kuitenkin Endgameista. Eli tää on vähän niinku tämmönen kovan pelin hinta remake, tai kopio tästä ranskalaisesta elokuvasta. Siinä on kovan pelin hinta. Eli tässä on tämmönen TV-urheilu, verinen sportti sitten. Se alkaa niinku sillä kohtaa. Niin. Ja itse asiassa se on niinku varmaan kestää 30 minuuttia. Niin voisi kuvitella, että tämä on niinku koko leffa tätä pelihommaa. Mm. Mutta ei, sitten tähän aletaan potkeen muuta. Eli siis Running Man -tyyppistä tämmöistä. Niin. Niinku, se on varmaan niinku tämän genren ehkä tunnetuin. Niin, tai tämmönen näin, että on niinku TV-ohjelmaa kuvataan siitä, että siellä tämmöiset karskit tappaja-äijät ajaa sitten. Tai no menee, se on jossain sokkelussa, raunioissa menee ja yrittää metsästää toisiaan. Mm. No anyway, sitten tulee Laura Kemserin näyttelemä tämä telepaatikko, mutantti, sitten alkaa puhua tälle meidän vitun karismaattiselle pääosan esittelyä, jota esittää Al Cleaver, eli Shannon, puhuu sille, että voiko auttaa meitä, että vittu meidän pitäisi heittää tuonne 2000 mailin päähän, kun sieltä se on meidän rendezvous, että voitko heittää meidät pois tältä kaupunkia ja saattaa meidät sinne. No, Al Cleaver innostuu sitä, ja sitten periaatteessa tämä onkin... Innostuko? Se, odota, se oli niin, täällä. Sorry.
Mutta siis joo, tässä oli se, että sama porukka, just ikään kuin tämä hallitus, joka on tämän TV-ohjelman järjestämisen taustalla, niin myöskin samaan aikaan koittaa hävittää tämmöistä mutantti, vähän niin kuin vähemmistöä, kyllä, sieltä tehdä tämmöistä kansanmurhaa ja siivota nämä saastaiset olennot täältä just keskuudesta. Ja joo, tosiaan sitten Alk Liveri ilmeettömänä kostajana lähtee. Sille luvataan kultapalkkio, niin se lähtee sinne. Joo, ja sitten seurataankin loppuaika. Niin, ja siis sinne tulee muutakin porukkaa tulee siihen jengiin mukaan. Sen tulee tämä ninja, mitä näyttää niin. Se, mikä se äijän nimi on, se, no se Al-Yamanuchi vai mikä? Niin, joku, se on monessa noissa filmissä. Mutta just tämmöinen niinku perinteinen tämmönen niinku sekalainen seurakunta, että niin. On iso läskiä ja viikinkiukko ja sitten on tämä ketterä ninja ja on kaunis nainen, telepaatikko. Ja siis tämmöinen oikein niinku perus roolipeli. Ja vähän sitten alkaa semmoinen eräänlainen road movie periaatteessa. Eli siis vähän niin kuin tämmöinen niin kuin lännen elokuva. Vähän niin kuin tämä lännen, villilänsi ja intianit on vaan korvattu siis niin kuin ydintuhon jälkeen. Ja Motskarin jengeillä. Niin, niin. Ja sitten tämä vankkyrit on korvattu tämmöisellä. Ja mulla tuli tuossa ihan siis vasta viimeisessä kohtauksessa tuli mieleen, että niin, että tuossa on ihan selkeästi Al Cleaverin hahmo on niin kuin lähdetty hakemaan, että siinä on niin kuin Clint Eastwood. Niin, with no name on siinä. Niin. Mutta, niin kuin, mutta siis täytyy sanoa, että ei ihan samalla tasolla. Ehkä jollain tavalla, niin jotain jäi puuttumaan, kun jätkän ilma oli koko ajan. Mutta täytyy silloin oli koko ajan tonnin seteli. Charles Bronsonikin on tuhannen ilmeen mies. Joo, kyllä tuli Heikki Silvennoinen elävästi mies. Mutta siis siinä mielessä se on hyvä, että toi ei nyt imitoi ihan suoraan niin kuin mitään amerikkalaista filmiä. Että tässähän on paljon omaperäisiä elementtejä. Tässä on niin kuin näitä telepaatikkoja. Ja sitten tässä on justiin se, että niinku tämmönen matka alkaa ja sitten siellä matkalla ne kohtaa niitä sokeita, mit on. Joo, se oli hauska kohta. Se oli itse asiassa, joo, mä tykkäsin, se oli mun lempikohtaus tästä leffasta. Joo, se pappikohtaus oli. Joo. Sitten ne matkalla kohtaa tämmösen mutantti kalajengi, suomujengi, joka joo, raiskaa. Joo, jotka raiskataan, niin. Niin, raiskataan. Ja sitten on myös tämä Gestapo, mikä on niiden perässä. Ilmeisesti, tai ainakaan sitä, ne vaan lopussa ilmestyi paikalle sitten. Mutta tiedätkö sä, mikä oli vähän suuri ongelma? Niin. Se niinku kaikessa oli se toteutus, oli semmoinen tosi jotenkin flekmaattinen ja aneeminen. Semmoinen niinku vaan, niinku, että se ei niinku minkälaista flowta oikein ole. Joo, emme mitään millään tavalla Atlantis Intersectorsiin päästä, niinku, ei millään osa-alueella. Ei, siis niinku, tämä toistaa tosi paljon itteensä, että niinku, oikeastaan niinku, ehkä elokuvasta niinku, sanotaan 70% koostuu siitä, että konepistoolilla ammutaan. Eri suunnista vaan joko jossain samoilla raunioilla tai samalla soramontilla. Niin, eli, niin, siis se on vain siis älyttömiä määriä ihmisiä niinku, juoksee koko ajan. Nämä on kuitenkin tosi pieni klikki tässä näitä niinku hahmoporukka. Et siinä on niinku pakettiauto ja kaksi moottoripyörää ja ehkä onko niitä 6 tyyppiä siinä. 5-6 tyyppiä. Ja sitten niiden päälle hyökkää siis kymmenittäin ja kymmenittäin niinku erilaisia vihulaisia. Ja sitten ne vaan niinku ampuu tulittaa niitä juoksevia. Tyypit juoksee sieltä päin ja nää tulittaa niitä konsulla matalaksi. Tässä olisi hyvä tuonne kameran taakse pistää haasteet, että joku laskisi bodycountin näistä elokuvasta. Mä mietin kanssa. Siis, koska niitä joku vinnataan joku palkinnon. Kyllä. Se on semmoista ensimmäistä maailmansotaa, että sieltä niin kuin rynnitään rintakehen rottingilla tällainen kone tuli aseen niin kuin eteen ja kuollaan. Mitä? Siis jengiä lakoo ihan sumeille. Jos oikeasti joku oikeasti laskee se, tai joku netissä on laskenut varmaan sen, niin mitä veikkaisitte paljon tässä olisi? Sinä nyt varmaan joku 400 vähän. Joo, mä veikkaisin 320. Mä veikkaan, että joku tarkkailu. 250 varmaan. 250. No mä sanon 340. Okei, okay. Mutta niin kuin, kuten katsojat huomaa, niin aika suurista luvuista puhutaan. Joo, ottaen huomioon, että elokuva kestää vähän reilu 90 minuuttia. Mm. Mutta se on kyllä, niin kuin, että tämä tuntuu hyvin pitkältä elokuva. Tai siis ei sillä lailla, että varmaan Atlantis tietysti löi kovat pohjat jo kättelyssä, mutta siis tää oli just niinku itsensä toistava ja semmoinen aika niinku jotenkin, no se Al Cleaver kiteytti kyllä tosi paljon sitten niinku leffan jotenkin aneemisuudesta ja semmoisesta, että just se, että kun sitten oli yritetty tehdä semmoinen karski ja etäinen hahmo, jolla ei niinku mutta siis selkeästi hirveästi niinku se on vaikea katsojalle etäinen. Se on niin tosi etäinen ja aneeminen. Musta tuntuu, että hän on myös etäinen niinku näyttelijäkyvyin. Niin. Mutta siis kyseessä ei sillä montaa leffaa ollut, vaikka siis se on jo 40 leffaa tehnyt, ja siis sehän on tehnyt varmaan niin kuin Lucio Fulkinkin kanssa ainakin 5 leffaa, se on Zombie Flesh Eatersissa, Beyondissa, Murder Rockissa, Touch of Deathissa oli ainakin, ja sitten on noita niin kuin post-nuke-leffoja, oli tehnyt ainakin sen
Texas. Joo, Damaton kanssa. Joo, Texas 2020. Niin, ja on. Tän ja oliko se Romessakin sitten? Joo, joo siis se siis näyttelee yksi niistä gladiaattoreista. Niin, eli kyllä. Se on niinku Fulkin siis tämän, yksi vakkareita. Ja, joo. Tiedätkö sä niinku mun vakkari? Joo, mutta tiedätkö mikä on ehkä, en mä tiedä onko se hauskaa vai onko se surullista, mutta mun mielestä Endgame on kyllä yksi tämän genren parhaimpia kyllä. No. No en mä kyllä siis tiedä, jos vedetään vaikka New Barbariansiin tai puhutaan niinku Bronxin neurastajista. No se on parempi, mutta mitä muuta? No. En mä sanois kyllä, että niinku Atlantis. Ei se on niinku postnuke, selkeä postnuke leffa. Joo. No mutta siis okei. Se vaan lainaa niitä asusteita ja... Niin. Ihan alright sillä lailla. Le gladiator du futur. Le gladiator du futur. Mutta ja, joo, siis... Ja Endgameistähän on sitten nämä VHS-julkaisut. Sulla oli tässä hieno Nordicin Shannon taistelija. Ja sitten on hieman leikattu. Ja sitten meikäläisen vanha isokoppa Tanska kanssa. Joo, Hemvideo-filmi on se. Ja se oli leikkaamaton. Heittäkää sitten suosikkikohtauksia tästä. Ja kyllä mä sen pastorin kohtauksen laitan. Tai se, missä sokeita, ne papis... Sokeita munkkeja. Joo, sokeita munkkeja alkoi käymään päälle. Ja mun mielestä se oli, siinä oli vähän jopa semmoista kriippimäisyyttä. Niin vähän niin kuin tunnelmaa. Ja sitten sen kohtauksen loppu oli tosi. Joo. Niin oli sellainen. Siis tässä oli kyllä semmoisia niin kuin valon pilkahduksia. Että kyllähän meiltä niin kuin monet semmoiset oikein niin kuin rehevät röhöllä. Niin kuin, että just semmoisia mind-boggling hommia. Ja samoin sitten tämä niin kuin viikinkiäjä, joka oli muurattu niin kuin niskaa myöten tuohon seinään. Ja käänsi sen. Joo, ei. Mahdollisimman hitaasti, että niin päästään se kärsimyksistä. Niin, vääntää 180 astetta väärään suuntaan. Pään niin kuin niskan ympäri, joo. Mikä muuten ja hitaasti vielä sillä tavalla. Niin. Leikattu tuosta VH, suomalaista VH. Mutta no entäs Mats, mikä suosikki? No siis kyllä se oli se munkkikohtaus varmaan, niin kuin, siinä oli semmoista visuaalisuutta ja muuta, mistä mä mietin, että jos se olisi vielä illalla kuvattu, se olisi valoheittimiä ja savua. Se olisi ollut tosi niin kuin, kun niillä oli siinä kuitenkin niin kuin kerralla näky niin kuin yli 20 munkkia varmaan. Ja ne hitaasti kriippaili siellä. Joo, joo. Tuli vähän itse asiassa mieleen vähän toi Blind Date, toi Amando de Osorio-filmi. Mulle tuli vähän mieleen Juhlajätkien Sargoni. Niin Sargoni, se on muuten joo vähän, ja siis niitä ammutaan ihan samaan tahtiin. Niitäkin ammutaan varmaan 100 tyyppiä. Mä sanon, että sanotaan se loppu, koska siellä me ei olla loppua mainittu ollenkaan, koska sitähän on vähän niin kuin Karrie oli yhdistetty siihen loppuun. Niin, se oli telepaatti. Siinä oli kyllä niin kuin twisti siihen. Kyllä Joe D'Amatolla kuitenkin on selkeästi olemassa jotain niin kuin tämmöisiä tosi hyviä niin kuin skillsejäkin. Tähdet. Onhan kolme. Kolmonen tulee täältäkin. Mä annan 3.5. No. Se oli mun mielestä tota... Mun mielestä se oli parempi, mitä mä muistin. No. Ja etenkin se pastorikohtaus oli hyvä ja sitten tässä oli muutama semmoinen hauska korekohtaus, mistä mä pidin. Joo. Mä annan kanssa 3.5. Että niin kuin mä sanoin, että kyllä tämä niin kuin on vaikkakin kaikesta kritiikistä huolimatta, tämä on tämän genren parhaimpia. Ja siis niin kuin sanotaan näitä jopa Joe D'Amaton filmografiassa, tämä on, menee sinne aika korkealle kuitenkin. Että niin kuin, tämä mies on tehnyt mitä, 190 elokuvaa ohjannut, plus kuvannut varmaan sen verran kanssa. Niin kuin, että niin kuin, sillä on niin, mutta sillä on kyllä tosi paljon semmoista, niin kuin, mitä ei nyt varmaan, niin siis tolkuton määrähän silloin niin. Niitä pornonimikkeitä niin, siellä. Ja sitten varmaan semmoisia, niin kuin tiedätkö, että sama leffa julkaistu niin kuin, vähän erilaisella niin, leikkauksilla niin, eri niin, maihin, joo, niin, joo, niin, joo. Niin. Mutta mä annan 3.5 tähteä, aika jees, ihan jees, että tota no, mutta en mä välttämättä heti uudestaan katsoa sitä kyllä. Nimittäin mä kattelin tätä jo keväällä yhden kerran tuolta leikkaamatta tuolta VHS, kun mä tein sitä tota, tälle kanavalle sitä Mad Maxin apulaiset live-lähetystä, niin kattelin sen kyllä, että tää oli nyt toinen kerta tänä vuonna. Eiköhän se riitä tästä elokuvasta, kyllä. Eiköhän se ollut tältä kertaa. Kiitoksia, jäbät. Kiitoksia. Ja sitten ensi kertaa. Otetaanko tähän loppuun vielä semmoista imitaatiota tuosta niin kuin tuosta pääosan näyttelijästä? Nyt mä oon onnellinen. Mä oon surullinen. Mä oon siinä, kun mä pelastan sen muija. Siiristelet. Mä oon siinä, kun mun paras ystävä kuolee. Nyt mä oon vihan. Nyt mä oon vituttu. Nyt ei pitää. Nyt ei pitää. Yes. Kiitos.